Iguazun putoukset sijaitsevat Brasilian ja Argentiinan rajalla. Iguazu-joki saa alkunsa Brasilian puolelta Paranan ylängöltä ja se laskee myöhemmin suureen Paranajokeen. Parana puolestaan laskee Rio de la Platan estuariin Argentiinan ja Uruguayn rajalla. Iguazun putoukset muodostuvat 275 putouksesta, ja niiden jylinä yltää kilometrien päähän. Suurin putouksista on 80 metriä korkea ja 150 metriä leveä. Iguazun putousalue on yksi maailman kuuluisimmista Pohjois-Amerikan Niagaran, Afrikan Victorian ja Venezuelan Angelin putousten ohella. Iguazu on Unescon maailmanperintökohde ja siellä sijaitsee myös luonnonsuojelualue. Valtavat putoavat vesimassat synnyttävät sumupilviä, jotka kastelevat lähelle vesiputouksia pyrkiviä turisteja. Jalan pääsee hyvin lähelle putouksia, ja joidenkin putousten yli on rakennettu jopa siltoja. Auringonsäteet yhdessä sumupilvien kanssa synnyttävät upeita sateenkaaria putousten yllä. Juuri nämä näkymät houkuttelevat ihmisiä ympäri maailmaa putouksiin. Vuosittain Iguazun putouksella vierailee jopa 1 miljoona turistia. Suurimmat hurjapäät istuvat helikopterin kyytiin ja nousevat putousten yllä. Useimmat kylläkin valitsevat halvemman, mutta kosteamman vaihtoehdon, veneretken putousten alle. Iguazun virtaama voi vaihdella merkittävästi eri vuosina. Vuonna 2014 veden virtaamalla oli huipussaan. Iguazun putousten kautta arvioitiin virtaavan tuolloin vettä noin 45 000 kuutiometriä sekunnissa. Kun taas kuivana ajanjaksona kesällä 2006 virtaama oli vain 300 kuutiometriä sekunnissa.